heittää sitä rapulapaskat. Kohta tuossa tehdään vähän ruokkoa. Spagettia ja... Ja liakaastiketta, perkele. Niitä kun syöpi, niin kylläpä jaksaa... Kylläpä jaksaa naija sen jälkeen. Spagettia ja jäähenlihakaastiketta kun syöpi, niin tullaan oikein panokone. Oikein panokone. Ja. Eilen oli tosiaan niin... Tainitsätit, ihan hyvät tainitsätit oli jo. Siellä rupaateltiin ja kuunneltiin musiikkia ja näin poispäin. En tiedä sitten uutena vuotena, että tulisiko piettyä tainitsättiä. Tainitsättiä ja tota... En tiedä, että... Tieten, jos jonkun raketin ostas, niin... olisi mahdollisuus pitää semmonen uuden vuoden soukki, koska... Mullahan riittäisi johto, kun tuossa on ikkuna, niin... Laittaa ikkunasta kuvaamaan tuonne, kun minä olen mun raketti. Että se riittäisi, pystyisi tuosta ikkunasta kyllä kuvaamaan. Tässä läheessä näkyy. Tuokki vitu harkimon nuoma joka paikassa. Tuota miestä kututtaa nimellä naama. Tuo jos joku on naama, niin tuo harkimon on naama. Vittu. No ei kyllä ihme uutisia tunnu ole. No eiköhän niitä ruppe uepoja ja lääkkeen olemasta vähän enemmän. Irrittollua käsiä ja laakoja. Tietenkin jos dynamiittia sattuu jollain olemaan jemmassa, niin tuokkihan potulle. Niin. Siellä se emäntä menee kauppa. Pikku pyllyineen. Joo, niin perkele vielä joutuu kaappaan lähtemään, kun Maxi makasi, niin se ei ollut vittu jaahelihaa. Tässä on tehtyä sitä perkeleen pakettia ja jaahelihaa kastikin. On se vittu, kun ei semmoisessa isossa kaapassa ole jaahelihaa. Perkele, että se joutuu koko kylän kiertämään yhden jaahelihaa paketin takia. Mutta, eikkaat siinä. Lopetellaan. Näihin ohjaamon tunnelmiin. Täältä tähän.